Arvoisat kollegat, minä olen rukoillut teille ymmärrystä ja viisautta tätä päivää varten. Valta kuuluu kansalle -puolueen puheenjohtaja Ano Turtiainen on entinen raskaan sarjan voimanostaja. Edellisellä videolla perussuomalaisten yhteydessä pähkäilimme sitä, kuinka nyrkkeilijä ja gladiaattori Toni Halme saattoi olla transformeri. Ja nyt heti tämän videon alkuun saammekin siis kerrata samoja asioita, tällä kertaa Ano Turtiaiseen liittyen. Aivan ensiksi katsotaanpa vähän oikeita voimanostajamiehiä. Tässä venäläinen voimanostaja Natalia. Hän ei ole avoimesti transsukupuolinen henkilö, vaan hän esiintyy julkisesti naisena. Katso kehon mittasuhteita, leveät suorat hartiat, kapea lantio, pitkät käsivarret, ranne on selvästi nivusten alapuolella, massiiviset miehen kämmenet, todella suuri kallo, iso naama, kulmikas leuka, iso naama, iso kallo, iso leuka, pitkä kaula ja ylipäätään katso tätä kiinteän lihasmassan määrää. Tämän luulisi olevan todella helppo tapaus kaikille. Katso leukaa. Tämä on mies, miehen vartalo, miehen lihakset, miehen kourat. Nimetön selvästi etusormea pidempi. Tässä toinen kuuluisa niin sanottu naisvoimanostaja. Huomaa hänelläkin iso kulmikas kallo, lyhyt taakse viistävä otsa, suuret kasvot, kulmikas leuka, suuri lihaserottuvuus. Tässä Jessica Schofield on vasemmalla sekä ilmeisesti kuuluisa painonnostaja Donnie Thompson oikealla. Mutta kummalla heistä on suuret kasvot, leveä hammaskaari, selvästi erottuva leukalinja ja silmissä intensiivinen pistävä katse. Ja kummalta löytyvät lempeät silmät, lähellä toisiaan olevat kasvonpiirteet, korkea otsa, kulmaluu puuttuu, olematon kaula, androkyynit, Luciferin palvojat hallitsevat tätä koko maailmaa, joten miksi olettaisimme, että voimailulajit ovat joku poikkeus tähän sääntöön? Tässä lisää niin sanottuja naisvoimanostajia. Heilläkin suuret kasvot, leveät kulmikkaat leuat, rasvattomat lihaksikkaat vartalot. Katso taas näidenkin hartioiden leveyttä ja suoruutta. Huomaa pitkä paksu kaula ja Aatamin omena. Tässä Ano Turtiainen poseeraa jonkun naisoletetun kanssa, mutta kokonaispituutta lukuun ottamatta, kummalla heistä oikeasti on miehekkäät piirteet ja kumman piirteet ovat naiselliset, mistä löytyy kulmikas iso leuka,
suuret kasvot, silmissä intensiivinen katse. Tämä on efekti, jonka aikaan saavat miehen kulmikkaat syvät silmäkuopat. Lisäksi pitkä puurunkomainen kaula, pullottava henkitorvi, korvat matalalla. Ja keneltä löydämme pyöreän kananmunan muotoisen kallon, pyöreä kapea leuka, kasvonpiirteet lähellä toisiaan ja silmissä pehmeä, lempeä katse. Ja tämä on efekti, jonka aikaan saavat naisen pyöreät silmäkuopat, jotka eivät ole syvät, olematon kaula, korvat korkealla päässä. Eli miettikää nyt, kumpi kallo kuuluu oikeasti kummalle. Miehillä on suuret kasvonpiirteet, jotka muodostavat suuren kolmion. Naisilla kasvonpiirteet ovat lähellä toisiaan ja ne muodostavat pienen kolmion. Jos sovitan miehen kallon anoturtiaisen kasvonpiirteiden päälle, niin ensinnäkin huomaamme, että tämä kallo on aivan liian pieni. Jos taas sovitan naisen kallon anoturtiaisen kasvonpiirteiden päälle, niin se on juuri sopiva. Leukaluu täsmää, hammaskaari täsmää. Miehen kallossa kasvonpiirteiden etäisyydet ovat liian suuret. Leukaluu on väärän muotoinen. Naisen kallo on juuri hyvä. Huomaa lisäksi anoturtiaisen kartiomainen terävä päälaki. Biologisilla naisilla on tyypillisesti kartiomainen terävä päälaki, kun taas miehillä tyypillisesti päälaen kaari on tasaisempi ja loivempi. Ja arvaatko mitä? Hän on avoin transformeri. Hän on siis biologinen nainen. Myös hän on avoin naistransformeri. Lisäksi meidän on pidettävä mielessä näitä avoimia transformereita katsellessamme, että he ovat amatöörejä. He ovat kaikki aloittaneet transformaationsa vasta myöhemmällä iällä, murrosiän jälkeen, kun taas salaiset eliittitransformerit kääntävät lapsiensa sukupuolen heti syntymästä lähtien. Eliittitransformereilla on käytössään loputtomat resurssit sekä parhaimmat hoidot parhaimman lopputuloksen saavuttamiseksi. Kuitenkin jo katselemalla näitä rajallisilla resursseilla pelaavia avoimia transformereita voimme saada hyvää osviittaa siitä, mikä todella on mahdollista, kun raha ja etiikka eivät ole esteenä. Wikipedia määrittelee transhumanismin kansainväliseksi liikkeeksi ja ajatussuuntaukseksi
jonka mukaan ihminen voi järkevästi ohjatun tieteellisen ja teknisen kehityksen kautta ylittää nykyihmisyyden rajoitukset ja kehittää itseään paremmaksi niin ruumiillisesti, mielellisesti kuin yhteisöllisestikin. Transhumanistien mielestä esimerkiksi vanhenemisen tulisi olla vapaaehtoista ja ihmiskehon tiedostamattomien prosessien tulisi olla yksilön tietoisessa hallinnassa. Ihmiskehon tiedostamattomien prosessien, kuten murrosiän. Lisäksi herää kysymys, että kuka tässä määrittelee ja mittaa ja millä kriteereillä, että mikä on järkevää ja mikä on parempaa. Mutta transhumanismi ei siis ole mitään kaukaista tulevaisuutta. Meitä hallitsevalle, Luciferia palvovalle eliitille se on normaalia arkea, se on heidän elämäntapansa. Tässä kuvassa näemme myös vapaamuurareille tyypillistä sormella osoittelua. Tässä kuvassa taas Ano Turtiainen ja joku huippu-urheilija ilmeisesti. Huomaa myös mustavalko-dualismi. Ja tässä toveri peukuttelee ja Ano jatkaa sormella osoittelua. Huomaa myös tässä selvästi kananmunan muotoinen kallo. Tasaisen näköinen naama, korkea suora otsa, silmissä pehmeä katse, pienet kasvot, pyöreä terävä leuka, alasviistävät hartiat, todella lyhyt käsivarsi. Sormella osoittelu jatkuu. Myös tässä kuvassa huomio kiinnittyy väistämättä kananmunan muotoiseen kalloon. Pyöreä leuka, pieni suu, pienet kasvot, korkea suora otsa, olematon kaula. Miksi onkaan niin, että näillä niin sanotuilla naisilla on suurempi lihasserottuvuus ja alhaisempi rasvaprosentti kuin niin sanotuilla miehillä. Heillä on myös leveämmät leuat, suuremmat kasvot ja suoremmat hartiat. Vielä lisää peukuttelua ja sormella osoittelua. Onko hänkin huippu-urheilija? Ylös osoittava sormi eli säilyvyyden merkki. Ano Turtiainen salilla ja säilyvyyden merkki. Sormella osoittelu jatkuu. Ja katso taas kauloja, pieniä kasvoja. Edelliseltä videolta tuttu Laura Huhtasaari ja sormella osoittelua. Voimme siis jo riittävällä varmuudella todeta, että Ano Turtiainen on vapaa muurari. Tässä hän poseeraa tiiliseinän edessä. Ano Turtiaisella oli voimailuvarusteita valmistava Go Metal-niminen yritys. Yrityksen maskottina oli paholaiseen viittaava sarvipäinen viikinki. Tässä yrityksen logo, iso M-kirjain oranssia taustaa vasten. Tämä on Twitteriä varten tekemäni kuvakollaasi. Vapaamuurarit rakastavat oranssia, koska oranssi on gematriassa 33.
Heillä on myös oranssi loosi. Lisäksi he rakastavat Mason eli muurarisanaan viittaavaa M-kirjainta. Siksi M-kirjain onkin niin näkyvästi esillä monien yritysten logoissa ja tuotemerkeissä. Kuvassa on myös Music TV:n eli MTV:n eli Masonic TV:n päämaja, joka sijaitsee samassa rakennuksessa kuin vapaamuurarien temppeli. He luovat kulttuurimme ja aivopesevät lapsemme ja nuorisomme. Mutta kuinkas Ano sitten kävelee? No, Ano kävelee kuin Charlie Chaplin. Tässä ote aikaisemmalta videoltani. Tässä Chaplinin kuuluisa kävely, joka on liioiteltu versio naisesta, joka yrittää kävellä kuin mies. Huomaa voimakas kiertoliike polvissa. Ja tämä on flamingon jalka. Huomaa kuinka astuvan takajalan polvi ja sääri on kiertynyt ulos etuviistoon. Astuvan jalan polvi ja sääri kiertyvät jatkuvasti osoittamaan ulos etuviistoon. Flamingon jalka. Ano Turtiainen on tehnyt Chaplin-kävelystä suoranaista taidetta. Huomaa kuinka voimakkaasti lantio kiertyy auki ja polvet erkanevat toisistaan. Verrataanpa vielä Anoa avoimeen naistransformeriin. Hartioissa kallistus, käsivarret kaartuvat vartalosta ulospäin, nuoralla kävelyaskel. Molemmilla lantio kiertyy auki, polvet erkanevat toisistaan. Tässä vielä Ano Turtiainen lumihangessa. Polvi aukeaa sivulle, jalkojen väliin muodostuu salmiakin muotoinen rako. Katso Anon jättämiä jalanjälkiä hangessa. Kantapäät ovat samassa linjassa. Tämä on naisen nuoralla kävelyä. Tässä vielä viimeisen kerran Ano Turtiainen kävelee puhujapönttöön Charlie Chaplin tyylillään, kun puolueen toinen
perustajajäsen Suvi Ahonen kävelee pöntöstä pois. Jalat suorina, polvet yhdessä, jalkaterät vierekkäin. Kuvamateriaali Suvista ei ole parasta mahdollista, mutta voimme silti nähdä, että hän kävelee kuin mies. Tässä Suvi Ahonen toistamiseen. Vaaleassa paidassa ja mustassa hameessa. Suorat jalat, polvet yhdessä. Hei vaan kaikille minunkin puolestani. Ja ihan ensimmäisenä haluan kiittää kaikkia niitä suomalaisia siitä suuresta tuesta, jota me olemme jo tähän mennessä saaneet. Suvin äänessä on matalahko, nariseva soundi. Hänellä on suuret kasvonpiirteet, laatikkomainen kallo, leveä suu, leveä leuka. No, me olemme jo nähneet Suvi Ahosen kävelemässä. Siispä ei ole epäilystäkään, että hän on biologinen mies. Mutta tarkistetaan nyt vielä kallokin, jotta näemme, onko se samaa paria lantion kanssa. Miehen kallo istuu kuin nakutettu. Leuka täsmää, hammaskaari täsmää. Poskipäät ovat oikealla kohdalla. Silmäkuopat ovat oikeanmuotoiset. Naisen kallo ei istu lainkaan. Leuka on vääränmuotoinen. Kasvonpiirteet ovat liian pienet. Jos taas venytämme naisen kallon Suvin kasvonpiirteiden päälle, niin huomaamme, että tämä kallo on aivan liian iso ja edelleen piirteet eivät täsmää. Miehen kallo on juuri sopiva. Sofia Kassakov oli Valta kuuluu kansalle -puolueen eduskuntavaaliehdokas kevään 2023 vaaleissa. Hän on tullut alkujaan julkisuuteen reality-tv-sarjasta Suomen täydelliset venäläisnaiset. Iltalehden artikkelissa Sofia ilmoittautuu transuksi. Sofia kertoo Iltalehdelle: "Identifioin itseni trans-kolmekymppiseksi. Minulla ei ole sukupuolta eikä ikää. Mielenkiintoista." Sofia Kassakov on kieltämättä todella ilmeinen transu. Hän on suorastaan stereotyypillinen mies-transformeri. Tässä vertailun vuoksi avoin mies-transformeri. Molemmilla on suuri kulmikas kallo, voimakkaat piirteet, korkeat poskipäät, isot leuat, intensiivinen pistävä katse, lyhyt, taakse viistävä kuulamainen otsa, suuret kasvon piirteet, pitkä puurunkomainen kaula, massiivinen kallo, massiivinen naama, kulmikas leuka, kuulamainen taakse viistävä otsa. Tässä vielä avoin miestransformeri missi.
Huomaa voimakas leuka, korvat matalalla päässä, iso naama, pitkä leuka, korva matalalla päässä, iso naama, pitkä kaula, massiivinen kallo, massiivinen naama, massiivinen leuka, pitkät käsivarret. Sofian naamaa on työstetty niin paljon, että hän ei enää näytä edes samalta ihmiseltä. Tämäkin on hyvin tyypillistä näille julkis-transformereille. Ja itse asiassa Sofia muistuttaa päivä päivältä yhä enemmän Madonnaa. Tämä on suorastaan pelottava ilmestys. Sofia istuu mustan kuution päällä. Marshall eli MM on 33. Sofia ja androgyyni käsimerkki. (666). Jos sovitamme miehen kallon Sofian kasvojen päälle, niin jälleen kerran se istuu kuin nakutettu. Leuka täsmää, poskipäät ovat oikealla kohdalla. Naisen kallo taas ei istu lainkaan. Kasvonpiirteet ovat aivan liian pienet. Ja jos venytämme naisen kallon Sofian kasvonpiirteiden päälle, huomaamme jälleen, että tämä kallo on aivan liian iso ja piirteet eivät täsmää, leuka on väärän muotoinen. Miehen kallo on juuri sopiva. Tässä aluksi lyhyt kävelynäyte Sofialta, jonka perusteella voimme jo nähdä, että Sofialla on suorat jalat ja hän kävelee polvet yhdessä, jalkaterät vierekkäin. Sofialla on paha kirous, miehet jahtaa sitä. Tässä vielä Sofia takapäin. Hän kävelee kuin mies. Polvet yhdessä, jalat kahdella raiteella.